まって。あれからか。ガーバイタソクラテ。ナムナム。ミャムナム。Saatat kuvata sun aseas. Saatanko? Jaha, päivä ensimmäinen kaatuminen. Voi vittu! Olisit siinä. Käännyin katsoa sua ja ihmettelin, että mikä takia lähti sauva on. Näinkin voi käydä. Se katkesi kyllä ihan niinku kunnolla. Joo. Tällä ei oikeastaan mitään tehtävissä. Yhden sauvan laskua. Ensiksi yhden skillin laskua ja sitten yhden sauvan laskua. Tänä oli aika hieno. Joo. Ehkä ne kesti. Kesäpäin. Hiki on kesällä kyllä. Eikä se etkä taas kuvaa jotain. Vähän täytyy olla salakuva. Jos on muotia näkyy. Jalkakin on vielä kasassa ja ehkä se tuuli vihjaa meille, että minkähän taas lepäämään. Otin malli enemmän sitä sun auraa vasten. Ai niin, kun sä pysyt tommosia. Varoitko sitä polveis kuin? Joo. Joo. Onks tää niinku kahvia? Meillä jalka levossa ja kylmähauteessa. Mikä päivä on onnistunut? Sitten kohta saunaa.